Tää on itse asiassa se ainut syy, mitä varten mä olen täällä. Ja te olette nähnyt kalenterikuvat, te olette seurannut varmaan projektia, niin ilman sen kummempia, niin eiköhän toivoteta uploadien tervetulleeksi Pirkan Martille. Se iloinen syksyinen tai keväinen päivä se oli, kun Kirsi soitti ja sanoi, että me tehtäisiin tämmöinen hyväntekeväisyyskalenteri. Ja siinä oli semmoinen 4-5 sekunnin hiljaisuus, jonka jälkeen tuli semmoisia epämääräisiä kysymyksiä. Ja Kirsi tajusi jossain kohtaa, että nyt ei ole koordinaattori aivan varma, että mitä on tulossa. Varmuus syntyi siinä jo aika lailla saman puhelun aikana, että tästä on tulossa jotain aivan loistavaa. Ja se mikä siinä oli niin kuin kaikista parasta, se että se hyvä tulee teille. Ja niin kuin Tapani sanoi, että iso osa siitä jää teille tänne Hämeeseen ja osa menee kollegoille valtakunnallisesti hyödyksi siinä työssä, mitä kaikki tehdään pyyteettömästi. Tutkimuksethan on osoittanut, että auttamisen halu on se ykkönen ja sitten se porukkaan kuuluminen on se kakkonen niistä tekijöistä, minkä takia te olette mukana. Me ollaan mukana. Ja mä luulen, että osa näistä leideistä tuolla Shekin takana, he tekee työkseen sitä auttamista. Ja osa siitä on kulkeutunut tuohon Shekkiin, todennäköisesti sen kuvaan, mikä tuossa on. Ja tämän ihmeemmin kummemmin perustelematta tätä, niin mä kiitän jo valmiiksi niin meidän puolesta ja luovutan puheenvuoron Kirsille ja tiimille. Tehkää mitä teette sen. Kiitos siitä, että me saadaan olla tässä tänään. Tää on aika huikea matka, melkein 2 vuotta ollaan tässä projektin äärellä aherrettu. Täällä on paljon nyt jo tuttuja kasvoja. Ollaan monessa eri käänteessä tavattu. Ollaan Lappeenrantaa myöten kouluttu tämän projektin tiimellyksessä. Ja tässä ollaan aika sekavinkin tuntein haikeena, helpottuneena, jännittyneenä, mutta ennen kaikkea ylpeänä. Me ollaan älyttömän ylpeitä tästä projektista ja koko tästä melkein 2 vuodesta, mitä tässä on tosiaan tehty ja touhuttu. Ja nyt on tää niin sanottu loppuhuipennus jäljellä. Ja ennen kuin mä alan täällä kyynelehtimään, näytetään mitä me ollaan saatu aikaiseksi. Eli tällä päivämäärällä päätetään kalenteriprojektia ja lahjoitetaan teille Vapepalle lähes 19 000 €. Takaan sen, että se on sosiaalisessa mediassa tämän. Kotiinkirjoitus. Asilla on tuolla vielä yksi. On niitä kalenterinaisia, niin me annamme myös kaunta kukkia. Totta, se on kaunta. Syvä kumarus.